Moro, mä oon Teresa Malahti ja mä halusin nopsaan palata kommentoimaan tätä hallituksen antamaa arviotaan työllisyystoimista. Tämä on erityisen mielenkiintoista sen takia, että valtiovarainministeriö heitti nyt lusikkansa soppaan ja, ja rupesi tällä vakiintuneella valtiovarainministeriön simulointimallilla sitä, että, että miten, mitkä nämä hallituksen puoliväliriihestä tulleet työllisyystoimet vaikutuksinen mahtaa olla. Ja mä muistutan, että mä noin puolitoista viikkoa sanoin ennustajassani hallituksen toimintaan, niin sanoin seuraavaa. Nyt tilanne on se, että hallitus on muuttamassa vakiintuneeksi muodostuneita käytäntöjä valtiovarainministeriön matematiikkaa, jotta se saisi uskoteltua teille, että se on oikeasti tehnyt jotain, vaikka todellisuudessa ne ei ole tehnyt lähellekään sitä, mitä ovat luvanneet. Ja Kuinka sitten kävikään? Tässä on tämä hallituksen oma laskelma. Yhteensä on laskettu noin 40-45 000 työllistä näillä työllisyystoimilla. Ja mä muutama päivä sitten jo Aprikoon heti kun oli tullut ulos, että nämä ei missään nimessä voi pitää paikkansa. Ihan perusinsinöörin logiikalla, kun kattelin niitä laskelmamuistioita, niin, niin oli nähtävissä, että näin missään tapauksessa voi. Pitää paikkaansa. Ja kuinka ollakaan, kun valtiovarainministeriö tarkasteli tätä asiaa, niin, niin siinä missä hallitus arvioi 40-45 000, niin valtiovarainministeriö arvioi noin 10 000. Mikä tarkoittaa sitä, että, että hallituksen arvion heitto on noin 300 prosenttia mikä on aika käsittämättömän paljon siihen nähen, että, että koko homma olisi voitu laskettaa valtiovarainministeriöllä jo hyvissä ajoin etukäteen. Mutta hallitus ei halunnut sitä tehdä ja syyt on aivan ilmiselvä. Kyse on siitä, että, että hallitus on livennyt omasta Tuota, hallitusohjelmastaan, ja hallitusohjelmassa siis aikanaan sanottiin, että, tai sanotaan edelleen, että jos näyttää siltä, että työllisyystavoitetta ei saavuteta, niin hallitus ryhtyy määrätietoisin toimenpiteisiin tavoitteen saavuttamisen varmistamiseksi. Ja tavoite oli siis 75 prosentin työllisyystavoite ja noin 60 000 uutta työllistä vuoteen 2023, eli tähän, tämän hallituskauden loppuun mennessä. Ja nyt ei olla edes puolessa välissä, ei lähelläkään. Ja niin kuin sanottua, nyt alkaa viimeinen hallituskauden vuosi ennen vaalivuotta. Eli voidaan olettaa, että jos nyt ei tehdä mitään eikä tehty mitään, niin tuota, ensi ei takuu varmasti tulla tekemään yhtään Yhtään mitään, koska tämä hallitus on selkeästi sitoutunut siihen, että se ostaa ääniä veronmaksajien rahoilta, totta kai veronmaksajilta itseltään. Mutta tämä on se todellisuus. Tällä tavalla, mä en, mua, mua harmittaa ihan hirveästi, että me joudutaan eletään, elämään, elämään tämmöisessä Todellisuudessa ja tämmöisessä ajassa, jossa vasemmistohallitus yrittää valehdella äänestäjille ja kansalaisille suut ja silmät täyteen ja yrittää ostaa meiltä ääniä meidän omilla rahoilla. Tämä on tietenkin niin moneen, monella tavalla niin politiikkaan ää, olennaisesti kytkeytyvä perusominaisuus, mutta toivoisin, että edes jotain rehellisyyttä tässä asiassa olisi mahdollista edes edellyttää hallitukselta, mutta valitettavasti hallitus on sitoutunut siihen, että se aikoo, aikoo suoraan niin kuin valehdella suomalaisille siitä, mitä se on tehnyt ja harmillisesti media myös tota ei, ei niin mun mielestä raportoi näitä asioita oikeasti. Että, että tämä olisi niin skandaali tämä asia. Olisi ollut ainakin viime äh, hallituksen aikaa. Silloin kun esimerkiksi, tai aikaisemmin kun Stub esimerkiksi puhuu niistä prosenteista ja mokasi sen, niin siitä asiasta ryöpytettiin päiväkaupalla ja viikkokaupalla. Mutta mut tuota, nyt kun hallitus äh, suorastaan niin valehtelee meille täysin tietoisesti, niin asia, ne on vähän tämmöisiä, että no, sitten kun hautetaan hartiota ja mennään seuraavaan katastrofiin. Mut, Semmottis. Ei mulla tällä kertaa tämän enempää. Olkaa tarkkana, pitäkää lompakoista ne kiinni. Vasemmistohallitus on vallassa. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.